Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Mennäänkö tonne taas? Cash drop is inbound. Intercept and seize the cargo. Onko tonne? Vai muualle. Hänen säijä. Jop. Tappo. Kaks tiimiä, kaks kakkonen. Oranssis merki sammutti sieltä suunnalta. Okei. Tulee meitä kohti, niin. Okei. Safe zone relocated. Mä pystyn etenemään aika hyvin suojien takaa tässä. Tuolla ylhäällä. Mä heitän sinne precisioni. Mene tuolla. En saanut sitä, joka oli downissa, niin tapettu. Assist elimination. Get to the new safe zone. Okay, now we're gonna make closing in. Gas is inbound. Nyt kuuluu yksi iskintää. Sori, mä ajattelin riistää sulta sen killing move killin. Ei, toi oli hyvä. En mä tiedä, toi oli... Mä ammuin tosi huono. Sit mä pistin klusterin, mä pistin sen aivan liian lähelle. Mä ajattelin, että sekin prefiroi siihen. Niin. Aa. No niin, ihan se oli ihan hyvä. Kerrankin. Mut